Me ollaan mittaamassa parhaillaan meidän tomografia esimerkkikappaletta. Tavoitteena on saada kaikilla meidän algoritmeilla vertailukelpoista dataa, jotta me voidaan osoittaa, mikä algoritmi on paras missäkin mittaustilanteessa. No, tuotekehityksessä simulointi mahdollistaa sen, että ennen kuin tällaisia kalliita laitteita on olemassa, pystytään mittaamaan, että jos tällainen laite olisi olemassa, hypoteettinen laite, niin mitä sillä saataisiin aikaiseksi. Se nopeuttaa tuotekehitystä ja vähentää kuluja radikaalisti. Me täällä Kemitornin ammattikorkeakoulun tekniikan yksikön tutkimuslaboratoriossa hyödymme kahden eri röntgenlaitteistona kuvausmahdollisuuksia eri mallisiin ja eri materiaaleista oleviin kohteisiin tai näytteisiin. Ja toinen näistä laitteista on Phoenixin Nanomex-laitteisto, jossa meillä on myös tomografian kuvausmahdollisuus. Tämän lisäksi me käytämme pohjoissuomalaisen Eigenor Oyn rekonstruointiohjelmia ja algoritmeja siihen, että parannamme entisestään mahdollista uusien soveltavien kohteiden tutkimuksiin ja kaupallistamiseen yrityksiin.